järvelle ja hanhia lentää. On isoja parvia täällä. Täällä tuota, että... Tosiaan tuolla on mun katuksen kuvilla alliparvi uiskentelemas. Mä en tiedä kuinka tässä olisi järkevintä tehdä, että odottelenko mä tänne ui tähän mun työ. Mun katuksesta siis noin 50 metrin päässä allit on tällä hetkellä melkein 100 metrin päässä. Muuttolinnut on palannut tännekin asti. No niin, nyt ruvetaan miettimään, että kuinka tässä ruvetaan tekemään, että odotanko mä tosiaan on tallia, että ne ui mun likelle tähän vai menkö mä itse soutamalla likemmäs. Saa nähdä. Olipas tilanne. Kauan aikaa odottelin, että allit tulis lähemmäksi ja ei ne tullu, niin mä lähdin itse menemään allia kohti. Ja pääsin venehellä soutamaan niin likelle, että sain ammuttua ja tämän sitten tiputin lentohon. Lentohon tiputin tämän ja olihan siinä hieno tilanne. Voi sanoa, jotta kannatti tulla järvelle. Kolme allia eräksiä. Tämä on oikein hieno yksilö. Pysyy hyvänä. Ei mitään. Sorsien muuttokausi on nyt parhaimmillansa ja järviä ja nevaprunnia kannattaa kiertää nyt näihin aikoihin hyvin paljon. Thank you.
vireä. Tallia tuli. Ne 16 tallia tänäänkin. Eilen tuli 20, niin 37 yhteensä. 36 siis, on aivan hyvin. Pikku. Yksi tipahti. Jaha! Se kun nousi ohi edes.
Niin, kello on 8:20 aamulla ja lokakuun 9. päivä. Menisin mennä pyytäpillittelemään, mutta niin kova tuuli, että tuli sorsahan. Ja... No niin. Lokakuun 9. päivä ja aamuselta sain kuville tuota tulemahan ja pillille niin 2 allia ja järviä kiertelin, niin tuli vielä haapana ja 3. alli. Ja tässä on nyt 3 allia, niin 60 allia yhteensä tänä syksynä saanut ja haapanoota 50 suurin piirtein. Ja sorsa pitää koko aika meteliä täällä ja tästäkin näkyy heti tollanen 20 allia tuolla järvessä. Ei voi mitään, ei voi mitään, mulla on panokset loppu. Kävi vähän köpelösti ja panokset loppuu kesken ja tuossa niitä souteli järven toisesta päästä takaisin autolle, niin allia ja sorsia muutenkin lenteli ylitte koko aika ja ei tarvinnut kuin terve sanoa, kun ei ollut panoksia, jotta niin hyviä hallia sitten onko ei ole panoksia piipusia. Ja panokset on kotuakin nyt loppunut, jotta pitää lähteä tästä panoskaupoille ennen kuin seuraavan kerran pääsee lähtemään jahti. Ei siinä mitään, tuota aamu oli hieno. Hanhia mennyt pirusti. Sorsia näkynyt yllättävän hyvin. Mutta ei mitään, katsotaan.